kai se on jossain syvällä on joku niin kuin semmoisen oman ilon kaipuu, plus sitten se ympärillä, muokata sitä ympäristöä niin kuin iloiseksi myöskin. Tämä on kauhean semmoinen, niin kuin jotenkin kuulostaa tietoiselta valinnalta, mutta kyllä se varmaan jossain syvällä on niin kuin se semmoinen tarve tuottaa hauskaa. Mä oon itkenyt niin paljon elämässäni, että mä en olisi tässä, ellei mä näkisi hauskaa ympärilläni. Oliko näin, että sä et tykkää semmoista pilkkaavasta huumorista, missä niin kuin on joku joo, eihän ilkeä, ei ilkeily ole mitään hauskaa. Mutta sitten taas se asia, että jos tekee jotain hauskaa, niin ei voi lähteä niin, että varmuudella tekee jotain sellaista, mikä ei nyt varmaan loukkaisi ketään, koska eihän semmoista ole olemassa. Mm. Sun täytyy vaan luottaa siihen, se hyvän maun raja menee jossain, se on sun sielussa, se on piirretty sinne. Mm. Joka ainutta hahmoa täytyy rakastaa, vaikka se olisi minkälainen. Mm. Vaikka kuinka erilainen, koska se näkyy jossain, siis katsojan vaistoon, ei voi oikeastaan valehdella.